Joo, elikkäs tämmöset ostettiin. Tämmönen. Jätkä avasi jo se. Voi vittu, kato. Hienoa, hienoa. Hei, mä keksin muuten hieno juttu. Se on valkoista ainetta. Mikä vittu toi on tuolla metässä? Siellä on valoa. Hei vittu, tuossa on lampukki. Mä en oo muuten huomannut ennen. Ulkomyymälä. Ulkomyymälä. Myyjäks siellä huumeita? Mäkin. Voi pyrkelette ja ihmisten kanssa. Voi vittu, nyt tulee auto. Oi, pörkele. Ei mitään hätää, ei mulle käynyt mitään. Ai mun jalka muuten. No vitsi. Akko tuossa loppuu kohta, että tää on silleen päivävlog osa 1, 1/2, eli tää on nyt 2/2. Jos te osaatte puhua suomea, niin puhukaa sitten huva-suomi. No minä en osaa puhua huva-suomea. Et niin, sä puhuu huono suomi. Hohoho. Tämä on huva suomi. Tämä on sitten huono suomi. Mä näin teidän kaikkien äidit. Aika tämmönen trolli. Niin mut meillä ei oo sille kauheeta kokemusta, mutta tästä YouTubesta. Paitsi mulla oli kyllä otas nytte. Otas kuvaaks tää kuvaa vielä. Sori jos tää kääntelee koko aika. Niin mulla oli ekalla tällääsi. YouTube-käyttäjä. Niin mulla oli sillä 100-200 000 tilaajaa. 100-200 000. Niin, 100-200 000 tilaajaa. Miten? Se oli semmonen voi vitsi, nyt tulee näitäkin. Ei kiinnosta. Ok. Joo. Flassia ei voi käyttää, jee. No ei, että se... Miten niitä saa taskulampuukin päälle sille? Vittu. Niin se oli yksi semmonen kauhea troll-video. GTA San Andreasta. Se oli niin trolli. Mä en kyllä muista enää mikään se oli, mutta oikeesti mulla oli semmonen 100-200 tilaa. Kyllä menee tänään podcasti-päivä, kun menee kaikki sanat sekaan. Niin 100-200 000 tilaajaa. Eli olisi sitten hyvä, että ihan pelkälle Sorjonin kanavalle tulisi ainakin hyvin tilaajaa, vaikka 10 000, se voisi riittää. Ja mulle vaikka 10 000 tilaajaa tai enemmänkin. Ja sitten minun ja Sorjonin tilaajalle, kanavalle sitten paljon enemmän tilaajaa, vai mitä? Niin. Te voitte pyytää mitä videoita me tehdään. Me harkitaan niitä kyllä. Saitte sitten vielä joitakin paskoja juttuja. Kyllä me keksitään jotakin. Vaikka ei olekaan kauheita hauskoja juttuja, mutta kyllä me keksitään jotain. Me voitais kuvata tän vielä tohon lampulle. Mut muuten mä sanon, että tässä on vanha Jansku ja Sorjoni. Ja voitais kuvata yhteiselle kanavalle. niin, Yhtä uutta peliä, Borderlands 2. jos saitte mitään selvää. Mä ainakin sain sen Borderlands 2. Mutta kyllä te tiedätte mikä joku Borderlands 2 vai eikö ollutkin niin? Joo, oli se. No muutenkin. Me tehdään se ehkä huomenna kuin perjantai. Ja hienoa, mulla on katselikoe huomenna. Jee, en oo lukenut. Joo. Mut mä Siis se, lampu meni jo, että näkemiin nytte. se uusi peli, Borderlands 2. Niin me pelataan sitä huomenna. Näkemiin.